Paluu tulevaisuuteen. Paluu tulevaisuuteen. Mikä vuosi on? Onks suosio? Kävin kasarin flipperis, sit ysärin glitteris. Millennium meni, mitä hän sitä sit tekis? Paljon sun kello on 2016. Jos oot myöhäs, voidaan treffaa sun tulevaisuudesta. Voi pari ukemii, vähän liian tukevii. Meininki nousi just ihan eri lukemiin. Kun valotie vähän himmenis, aika matkal kun Jenni ois vieläkin kimmelis. Onks todellinen oleellista? Kaikki niin koneellista. Mistä nättii tekemistä? Etenis, jotain backia siitä on niin setelistä. Paluu tulevaisuuteen, tahdotko mennä? Vanhaan vai